suomalaiset ovat hyvin mukana kuitenkin tuossa kärjessä. Miru Gifter vetää sitten peräänsä Tolossa Kotun ja näin etioppilaisryhmä on siinä kuin musta uhkaava ukkospilvi, joka sisältää sähköistä energiaa purkautuakseen sitten viimeisillä kilometreillä. Mutta rauhallisena lastenvireen katsoo siinä taakseen. Siinä tulee McLeod. McLeod, joka on valmistellut itseään tähän juoksuun. Hän on harjoitellut kirivoimaansa. Mailin hän on vetänyt aikaan 3.56.4. Hän tietää, että hän varmasti pystyy vastaamaan etioppialaisten kiriin ja taistelemaan kultaisista mitaleista, mutta Lasse Wirén tietää, että hänen kirivoimansa ei ehkä riitä. Ja sen vuoksi hänen täytyy mennä tuonne kärkeen, hänen täytyy lisätä vauhtia niin, että tuo kirikyky puserretaan pois täällä matkan varrella. Etioppialaiset kuitenkin täpsähtävät tuosta Wirénin nelinkertaisen kultamitalimiehen liikkeestä ja sinne kärkeen ampautuu Mohamed Kedir. 9 kierrosta. Kedir, Wirén, Gifter, Maaninka, Tolossa Kotu, McLeod ja sitten sieltä tulee Jörg Peter, Martti Vainio. Schildhauer joutuu jälleen antamaan periksi. Ja nyt menee jälleen vuorostaan Mohamed Kedir kärkeen. Tuollaista nykivää, tempovaa, raatelevaa, kiristävää juoksua harrastavat etioppialaiset. Hei! Sillä tavoin vastustajaa kyttytetään, mutta Lasse Wirén, tuo taitava taktikko, hän käy siinä vieressä ja sanoo, että pankaapas poika hiukan lisää hiiliä pökköön. Kyllä tässä pitäisi nyt saada vähän vauhdikkaampi juoksu. Ja Mohamed Kedir tottelee. Lasse Wirén katselee taakseen. Hän on siinä aivan uhkana Etiopian Mohamed Kedirille. Miru Gifter on nyt askeltamassa Wirénin jäljessä. Sitten Tolossa Kotu. Sitten Kaarlo Maaninka. Siinä 5 ensimmäistä. 2 metriä rakoa. Siinä tulee sitten Iso-Britannian McLeod. Hänen jälkeensä Jörg Peter, Martti Vainio ja Schildhauer DDR. 7 kilometrin väliaika 19.35.4. 19.36.8 juostiin Montrealissa ja loppuaika silloin oli 27.44. Se on nyt se. Jaa, tuolta löytyy Fosterin juoksu Lontoossa 78.13.45. Yksi oli hänen 5000 ja 16.30, 6000 väliaika 19.35. Tässä 7 kilometriä ja Lasse Wirén kakkosena. Martti Vainio on nyt jäänyt. Hän on noin 30 metriä tuosta kärkijoukosta, jossa enää on 2 suomalaista. Lasse Wirén ja Kaarlo Maaninka. Tämä on hienoinen yllätys. Martti Vainiota pidettiin ehkä ennakkoon ajatellen meidän vahvimpana korttinamme, mutta nyt kun on 7 täyttä kierrosta ja 200 metriä matkaa, on 6 miehen kärkiryhmä irtaantunut. Ja sitä vetää Etiopian Mohamed Kedir, toisena Lasse Wirén, kolmantena Miru Gifter, neljäntenä Kaarlo Maaninka, viidentenä Tolossa Kotu, 3 etioppialaista, 2 suomalaista 5 parhaan joukossa. Sitten 7 metriä rakoa, Jörg Peter DDR, 5 metriä rakoa, McLeod on siinä sitten seitsemäntenä. Sitten Schildhauer ja Martti Vainio on väsähtänyt. Ilie Floroukin on häntä tavoittamassa ja Australian Scott William menee ohi. 5 miestä, joista 3 etioppialaista ja 2 suomalaista. Näinkö me jälleen turvaudumme Lasse Wiréniin, jonka läsnäolo jo tässä loppukilpailussa on mieheltä urheilumaailmaa häikäisevä teko. Ja nyt hän on siellä tavoittelemassa mitaleita. Kaarlo Maaninka, meidän maastomestarimme, kolminkertainen sellainen. Ja myöskin ratajuoksijana kunnostautunut vuodelta 1979 Suomen mestaruus 10 000 metrillä. Mies, joka joutui pusertamaan itsestään kaiken ennen kuin sai olympiakomitean johtajan lupaamaan itselleen olympiamatkan, on toisena suomalaisena tuossa 3 etioppialaisen muodostamassa 5 ryhmässä. Siinä on nyt jo 30 metriä rakoa ja sitten DDR:n Jörg Peter. Martti Vainio on pudonnut viimeistä edelliseksi. 22, 23, 56. Väliaika 8 kilometrille ja
Se on Montrealin ajoista 3 sekuntia perässä. Se on tuollaista nipin napin alle 27.40 vievää vauhtia. Ja Mohamed Khedir on joutunut tekemään tässä töitä. Hän vetää Lasse Vireen takana. Miros Gifter, joka oli mukana jo Münchenin olympiakisoissa, mutta joutui silloin tyytymään 3. tilaan 10 000 metrin juoksussa, jossa Suomen kultaketju 36 vuoden jälkeen jälleen jatkui. Ja hänen kukistajanaan oli mies, joka nyt askeltaa tuossa hänen edessään. Kaarlo Maaninka roikkuu sitkeästi tuossa 5 kärkiryhmässä mukana. Ja sitten DDR-läiset tulevat rakoaan kuitenkin heihin jo noin 70 metriä. Pitkä Silthauer pidentää askeltaan ja lähtee pyrkimään kohti kärkijoukkoa. Vireenä ja Maaninka. Maaninka nousee. Hän menee kärkeen ja siellä tapahtuu paha horjahtaminen. Mohamed Khedir astuu siinä reunuksen päälle. Maaninka siirtyy kärkeen. Kaarlo Maaninka johtaa. Lasse Vireen on 3. Mirut Gifter, musta peitto siinä kahden suomalaisen välissä 2. Ja sitten tulee pitkä Tolossa Kotu. Joko hänen aikansa siirtyä kärkeen? Ei ole. 2 suomalaista, valkoiset housut, siniset paidat. 4 kierrosta ja 100 metriä jäljellä. Mutta Mohamed Khedir ottaa jälleen kärkipaikan. Etiopialaiset eivät tyydy olemaan tässä nyt vietävinä, vaan hän tulee kärkeen. 3 kierrosta jäljellä. Lasse Vireen ensimmäisenä, Khedir toisena, Gifter 3., Kotu 4. Ja nyt siinä oli Gifter lähdössä, mutta sen tekeekin sitten Khedir. Lasse Vireen on yksin siellä puolustamassa suomalaismainetta. Kaarlo Maaninka on joutunut hivenen antautumaan, ei kuitenkaan vielä niin paljon, että hänen voidaan sanoa tippuneen tuosta 5 joukosta. Sitkeästi tätä käydään, tätä maaottelua. Etiopia, Suomi. Lasse Vireen jälleen kärkeen. Olympialaisessa näyttämössä on nyt kehkeytynyt maaottelu 2 maan, Etiopian ja Suomen välille, sillä tuossa on jo lähes 100 metriä ja sieltä tulee DDR:n parivaljakko Silthauer ja Jörg Peter. Khedir johtaa, hän on joutunut olemaan tässä vetojuhtana lähes koko ajan. Lasse Vireen 2. 9 kilometriä 25.092. Vielä ollaan tuollaisessa 27.40 loppuajassa. Ja viimeinen kilometri tulee olemaan varmaan varsin kova. 2 kierrosta on jäljellä. Lasse Vireen johtaa. Gifter kuitenkin varjona takana ja siinä Khedir ja Tolossa Kotu ja Khedir lähtee. Häneltä löytyy puhtia vielä siirtyä tuohon kärkeen. Maaninka roikkuu suomalaisella sisulla ja jääräpäisyydellä tuossa 5 joukossa mukana. Ja varmasti hän siinä tulee säilymäänkin, mutta mistä on Lasse Vireen saanut tuo ihmeelliset voimansa, joilla hän jälleen on ottanut tuon kärkipaikan. Gifter, Khedir, Kotu, Maaninka. Ja Vireen vie sitä. Nelinkertainen kultamitalimies, joka 23-vuotiaana tuli Müncheniin, nappasi siellä 2 kultamitalia. Ensimmäisenä miehenä pitkien matkojen juoksun historiassa pystyi uusimaan tuon temppunsa Montrealin olympiakisoissa. Ja tulee täälläkin selviytymään 5 parhaan joukkoon. Khedir repäisee, kun jäljellä on matkaa 500 metriä juoksusta. Hän on kärjessä. Vireen edelleen sitkeästi 2., Gifter 3., Tolossa Kotu 4. ja Kaarlo Maaninkakin joukossa mukana. Ja nyt alkaa sähköinen viimeinen kierros. Lasse Vireen on pysynyt hyvin vauhdissa, samoin Maaninka. Khedir johtaa. Vauhti kiihtyy kuin itsestään. Mitään selvää nykäystä siinä ei tapahdu, vaan askeleet venyvät. 2 suomalaista, sininen paita, valkea housu. Maaninka lähtee nousemaan. Jaksaako nousta? Vireen hakee uutta vauhtia, mutta sitten tulee Gifter. 300 metriä maaliin. Hän ratkaisee pelin. Etiopialaiset syöksyvät kärkeen. Maaninka vastaa. Vireen jää. Hän katsoo taakseen. 5. sija tässä olympialaisessa 10 000 metrin juoksussa Vireenillä on kuitenkin hieno saavutus. Gifter tulee ja tekee sen, mikä häneltä jäi tekemättä Münchenistä. Hän ei päässyt Montrealista ylittämään, mutta suomalaisilla tämä Kaarlo Maaninka riuhtaisee itsensä täyteen vauhtiin. Hapautuu loppusuoralle, on siinä 2. Ei pysty tavoittamaan Gifteria, mutta ottaa hopeaa. Hän tulee sieltä, tuo valkea suomalainen.
Hän katselee taakse ja pitää toisen tiansa. Loistavaa! Gifter kultamitali, Kaarlo Maaninka, mies, jota joutui päästään tänne olympiakisoihin, ottaa hopeaa. Hieno saavutus. Mohamed Kedir kolmas, Tolosta Kotu neljäs, Lasse Vireen viides. Teko, loistava teko nelinkertaiselta kultamitalin juoksijalta. Sitten sieltä tulee Jörg Peter kuudenneksi, Hilshauer seitsemänneksi. Mutta Kaarlo Maaninka oli kyllä yllättävä kalttikortti tässä juoksussa.